Tuo kyljen peräosa irti tuosta. Sitten tää aukeaa täältä selästä niinku kirja. Tätä nyt vähän tästä ruotojen kohdalta pitää vähän sormilla vääntää tätä filettä auki ja veitsellä leikataan varovasti tosta. Tää pitää oikeastaan kahdessa osassa. Tästä lyödään veitsi läpi ja tuo loppuosa irti ja sitten toiseen suuntaan tänne niskaan päin. Tää irtoaa tää filet tästä nätistä. Sitten vaan nahka irti kalasta. Nyt mistä tahansa muusta kalasta. Lahnasta lähtee hyvin toi file irti. Jos me tehtäis kylmäsavun kalaa tästä näin, niin me voitaisiin jättää tämän kalan tähän nahkaan kiinni myös. Kala, kun se kylmäsavutetaan, niin se kannattaa suolata yön yli, jopa vuorokausi jos haluaa. Sitten siitä pyyhitään kaikki ylimääräinen neste pois ja sitten kylmäsavutetaan pallogrillissä tai jossain muussa kylmäsavulaitteessa niin 10–20 tuntia riippuen vähän lämpötilasta ja siitä omasta makumieltymyksestä. Jos tästä ollaan tekemässä graavia tästä kalasta, silloin sitä ei kannata irrottaa tuosta nahasta, vaan antaa sen graavautua ja sitten leikata ohutta siivua tuosta poikkiruotoon. Sen mä voisinkin tässä näyttää nyt tästä toisesta kyljestä. Mä otan toisen kyljen irti tästä ihan samalla tavalla vastaavasti tuon äskeisen toisen puolen. Ja veitsi kulkee koko ajan tuota selkärankaa pitkin ja selkäälän kohdalla se työntyy tuonne alemmas ja leikataan tuosta toi peräosa irti. Ja sitten tätä avataan toisella kädellä niin kuin kirjaa ja samaan aikaan veitsi kiiltää tuosta lihaa tuosta kylkiruotojen kohdalta. Sitten se jossain vaiheessa kannattaa vetää läpi vaan tuosta puolessa vedessä tätä kylkeä. Vaikka tässä kalassa on, tässä nahassakin on lihaa, niin tämmöisissä pienissä kaloissa niin isompi ongelma on se, että ihmisillä menee koko kala hukkaan, eikä se, että tässä menee pikkasen kalaa hukkaan tässä matsassa tai lihaa ja postissa. Tämä voidaan myös hyödyntää sillä tavalla, että otetaan suolet pois ja tehdään kalaliemi, jos tehdään kalakeitto, niin tästä lahnastakin voi tehdä hyvän kalaliemen pohjalle sinne kalakeitolle. Nyt meillä on tässä tämmöinen nahassa kiinni oleva file. Jos me haluttaisiin tästä esimerkiksi graavata tämä kala, pitää sitä puoli vuorokautta tai vuorokausi suolassa. Silloin sitä kannattaa pyyhkiä tosiaan niitä ylimääräisiä nesteitä pois. Koska tämä on ruotoinen kala, niin siitä kannattaa leikata sit mahdollisimman ohuita, hienoja siivuja. Tässä selässä esimerkiksi tässä on ihan ruodotonta aluetta, noin 1/3 tässä. Se voidaan ensiksi ottaa pois. Tehdä tämmöisiä ohuita siivuja. Näitä voi käyttää sushin päällä, sushirullan sisässä. Monella tapaa hyödyntää. Täällä on paljon vihneruotoa, semmoista lihasruotoa täällä lahnan selässä. Se on tässä aika lailla keskellä tätä lahnan selkäfilettä. Kaikilla kaloilla, paitsi ahrenkaloilla on tässä, esimerkiksi lohikaloilla on kanssa tässä näin tässä selkäfileessä näitä lihasruotoja. Lahnalla ne on tietysti vielä monimuotoisempia ja monihaaraisempia, sen takia ne on ongelma, mutta kun ne leikataan mahdollisimman ohuiksi, niin ne ei sitten suussa haittaa niin paljon. Kun se on graavissa pehmentynyt se kala, niin ne ei hirveästi tunnu siellä. Varsinkin jos teillä on semmoista pienempää särkeä, jotain 100–200 grammasta särkeä tai sorvaa, niin niissä on niin hennot, hiusmaiset nämä lihasvuorot, että ne ei tunnu oikeastaan ollenkaan siellä suussa, kun se kala on pehmennyt siellä graavissa puoli vuorokautta. Tätä voidaan
sitten leikillä tässä ihan nahkaan asti. Sitten jos sieltä löytyy jotain oikein ruotoisia kohtia, niin ne voi tietysti ihan jauhaa sitten muuhun ruokaan. Ottaa siihen raaviin vaan sen vähän ruotoisimman kohdan ja lopun sitten vaan jauhaa sitten kalapulla ainekseksi. Pitkiä soiroja ja pätkiinejä ja itse käytän sauvasekotinta kalan jauhamiseksi kalapullataikinaksi, niin se on kätevä. Sitä voi vähän ohentaa tätä taikinaa sitten kermalla tai tuolla öljyllä tai vedellä ja